koira kalastaa. No niin, ja tunnin pisto on alkanut, niin sieltä on tulossa mölly. Kuhan piru oli. Oho, tämä vähän yllätti nyt. Ne oli ahventa hakemassa, niin kuhaa. Kuhaa tuli, kun lähetti ahvenpistoon lähi hakemaan, mutta eihän se hattu mitään. Yllösähän se on, että monesti, että tullut ihan eri kaloja kuin kohekalat on, mutta sieltä tuli kuhaa. Minä ajattelin, että siellä väristi aika paljon, niin minä, että pistetään takaisin. Näitä isompi ahvenia viehenähän mulla nyt on, niin tässä millä minä aloitin, niin Spintupee liitsi. Ja tämä on tämmönen oranssi. Oranssin punainen liitsi. Ja se näytti kuhalle olevan tuo liitsi, niin näköjään mieluisa peli. Täällä se matka jatkuu. Oh. Sieltä iski saira. Haaki lennosta. Lennosta tuossa otin ahvenen tuosta. Aina kun heittää lennosta, kun moottorilla ajia, niin tullaan noita ahvenen. Se kumma. Tämä on muuten haaki. On muuten haaki ihan varmasti. Oho. Että kun ei ole peruketta, kun... Ihme, kun ei ole vielä sanonut poikin, se on ihan hampasakin. Ihme, kun ei ole poikin sua. Äkkiä haafi. Ei vie minun jikiä piruufi. Haavia. Irrotetaan se tuossa. Piästetään pois. Kyllä ihme, kun se monesti jäi tuosta huulpeesta kiinni, se ei pääse tuohon siimaan kiinni. On se kumma. Sehän, oho. Menekin ite jo hyppii vennistä pois. Mitkä se tuo? No niin, menehän uimaan. Sitten pääs tuonne. Sieltä. Oho. Ai ai. Nyt tuli ihan hyvä kokoon. Sieltä vaan saira iski, kun ihan virran mukana meni tuo. Se on ihan... Ihan on siellä syvällä. Niin, Vene vaan valuu tuossa ja... Sitten siinä nakkeli. Minä nyt spottasin tuosta vaan. Vähän tuolla niinku... Minä tuolla vähän spottailin noita paikkeja, että minä aina venne mennä virran mukana. Eli eteenpäin ja... Sitten nakkelen ja sieltä mistä tärppeni, sieltä niin sanotusti sitten niin koetellaan uudestaan. Jälkki apporre tuossa tuli.
Pisti se sillä... Ei helvetti. Haakiko se oli? Oliko kyllä se oli haaki, kun se repii noin tuon pyrstä? Oliko niin äkäinen ahven mukaan? Joo. Pistettepä tuosta... Saira sitten. Elikkä minä käytän näihin. Nyt on 5 gramma mikrobia. 5 gramman tai 1.5 käytän näihin sairoihin. 1.5, niin se, sillä ainakin niin se leijuu hyvin. Oli siinä ahve. Ihan samasta kohi. Oikein äkäinen ahvehan sieltä tuli. Sinäkö se sama veijari oli, joka multa veit äsken tuota pyrstön? Minä sinäkö se olit? Olitko se sinä? No on perkele syvä. Onko se kuhaa, kun se on? Onko se kuha? Mikä juutas se, että mä oon kuhaahan se on. Sitähän minäkin. Kahtokkeha. Eipä oo kuule. Onpa komia kuha. Katsokaa ihmiset. Katsokaa. Itä otetaan ruokakalaa kuule. Wow. Mitä sinä oot syönyt, kaveri? Katsokke, 5 sentin saira. 5 sentin saira, se kuule iski tämäkin, kaveri. Että ei se tuota... Elikkä... Tuollainen violetti ja vihreä pyrstö. Siellähän on verkkokaupassa, minähän on tehnyt näitä sairastaneita settejä. Settejä, mitä pystyy sitten ostelemaan. Minä otan tästä ruokakalaa ja nännikkäsiä. Tähän varmuushaavilla, kun näyttää möllykkä olevan, niin ei tuota, lähde livaakka. Tuommoinen möllykkä. OneYear.fi Spin Tube Mikado.